Kiitoksia. Mä voin ehkä aloittaa tässä saman tien. Toi mua pyydettiin puhumaan toimijaverkostosta, toimijatietokannasta. Ja ihan ensimmäisenä kysyisin, että otetaan tämmöinen pika-äänestys, että kädennostoäänestys, että kuka tietää tai on käynyt katsomassa toimijatietokantaa? On, siellä hyvin nousee käsiä ylös, mutta siitä huolimatta, tämä onkin mielenkiintoista, pääsen esittelemään tätä asiaa ilman noita slaideja, mutta toimijatietokanta on siis toimintakyvyn mittaamisen ja arvioinnin tämmöinen kansallinen asiantuntijaverkosto. Ja kuultiinkin jo, niin yhtenäistää toimintakyvyn mittaamisen ja arvioinnin käytäntöjä ja yhtenäistää myös terminologiaa. Ja meidän työ tai sen asiantuntijaverkoston työ pohjautuu semmoiseen laajaan yhteistyöhön eri ammattialojen kanssa ja asiantuntijoiden kanssa. Meillä on siinä ihan eri alojen asiantuntijoita mukana, eli ei mitenkään fokusoidu pelkästään nyt sitten, nyt päästiin mukaan, eli tässä oltaisiin menossa. Siis eri alojen asiantuntijoita mukana ja ei fokusoidu pelkästään johonkin tiettyyn toimintakyvyn osa-alueeseen, vaan nyt käsitetään laajasti toimintakyky. Eli ICF on viitekehyksenä, eli kaikki osa-alueet kuuluu mukaan. Ja tosiaankin niin meillä on noin 40, tai näitä asiantuntijoita on ehkä sellainen 80-100 mukana siinä toiminnassa, ja ne on eri organisaatioista. Ja näitä organisaatioita siellä taustalla ehkä on tuommoinen 340 kappaletta tällä hetkellä. Ja toiminta tapahtuu siis tämmöisissä asiantuntijaryhmissä. Et ehkä käypä hoito on teille tutumpi asiakin ainakin osalle, niin vähän samalla periaatteella. Eli meillä on tämmöisiä asiantuntijaryhmiä, ja ne sitten toimii eri alueilla. Meillä on 7 ryhmää tällä hetkellä, ja ne kattelee sitten niitä, tai miettii omalta aihealueeltaan sitten niitä alueita, minne pitäisi valmistella tällaisia toimintakyvyn suosituksia, niin kuin mittaamisen ja arvioinnin suosituksia, tai sitten, ja myöskin arvioida sitten niitä mittareita sinne. Ja nämä ryhmät on meillä tällä hetkellä ikääntyvien toimintakyky, työikäisten toimintakyky, lasten ja nuorten toimintakyky, sitten on vaikeavammaisten toimintakyky, toimintakyky väestötutkimuksissa, ja sitten on käsiteryhmä, ja sitten ihan uusimpana viime syksynä perustettu sosiaalialan ryhmä, joka siis alkaa katsella näitä mittareita vähän tai arviointimenetelmiä siellä sosiaalialan puolella. Ja nämä mittarit sitten ja nämä suositukset, mitä nämä ryhmät tekee, niin ne sitten tuotetaan tuonne toimijatietokantaan. Ensinnäkin näytän, mistä sinne pääsee, sinne toimijatietokantaan. Meillä on siis THL:ssä aihesivuja ja siellä on tämmöinen toimintakykyaihesivusto. Kun menette sinne, niin sieltä pääsee toimijatietokantaan, eli toi punainen logo ja sitten toi heti lukee tuossa ylhäällä, että tästä pääset toimijatietokantaan esimerkiksi. Voitte myös googlata, kun laitatte sinne toimijatietokanta, niin se löytyy myös sieltä. Ja kun sitten menee sinne toimijatietokantaan, niin se näyttää tältä, se etusivu. Eli siellä on välilehti, mittarit. Ja siihen avautuu siis tuommoinen aakkosjärjestyksessä mittareita. Ja sitten tuossa vieressä on, pitääpä testata, ei tämä varmaan näy ehkä sinne, mutta tässä on sitten lukee, että toimijassa laadittu arvio mittarin soveltuvuudesta, ja tässä on tämmöiset liikennevalot, niin siinä kerrotaan, että mihin asiaan, käyttötarkoitukseen tämä mittari on nyt arvioitu. Ja tuo liikennevalo kertoo sitten, että kuinka soveltuva se nyt olisi tuohon käyttötarkoitukseen. Vihreä kertoo, että ok. Keltainen, että jotain on hämminkiä, vähän pitäisi varoa tai ottaa huomioon. Ja jos punaista löytyisi, niin sitten se olisi nyt siihen käyttötarkoitukseen sitten ehkä sopimaton mittari. Meillä ei ole punaisia liikennevaloja siellä vielä yhtään.
siitä syystä, että asiantuntijoiden työ on aika lailla kiireistä ja kaikilla on tosi paljon tekemistä, niin ei ole aloitettu niistä punaisista mittareista, vaan on aloitettu tietenkin sieltä vihreistä mittareista mieluummin tai sieltä, mitkä soveltus tai mitä käytetään, ja arvioidaan niitä. En nyt tässä nyt ole aikaa kauhean pitkälle ja syvällisesti mennä tähän tietokantaan, mutta sitten kun sieltä valitsee jonkun mittarin, niin siitä avautuu tämän näköinen kuva. Eli tuossa keskellä on niin sanotut perustiedot, eli tästä löytyy perustiedot siitä mittarista, ja sitten kun lähtee etsimään tuolta oikeasta laidasta, niin sieltä löytyy vielä lisää. Eli löytyy mittarin lomaketta, pisteytysohjeita, ehkä viitearvoja, jos sellaisia on saatavilla, tai muita lisätietoja. Sitten sieltä löytyy mittarin ominaisuudet-kohta, joka tarkoittaa, kun siitä avautuu tai klikkaa, niin sieltä pääsee sitten katsomaan sen mittarin psykometrisia tietoja. Ja se tarkoittaa nyt mittarin validiteettia, reliabiliteettia, muutosherkkyysasioita. Eli kuinka pätevä ja luotettava se mittari nyt sitten on, perustuen tieteellisiin artikkeleihin ja tutkimuksiin, jotka on sinne koottu. No sitten siellä on soveltuvuusarviokohta, eli tuo liikennevalo näkyy täälläkin. Anteeksi, siis tuossa näkyy, eli mihinkä tämä on arvioitu tämä mittari. Ja sitten siinä on mukana, että missä suosituksissa se mittari on mukana. Ja sitten löytyy vielä muita tietoja. Ja sitten jos mennään katsomaan niitä suosituksia, eli sitä toista välilehteä sieltä ylhäältä, niin sieltä avautuu näiden ryhmien mukaisessa järjestyksessä noita suosituksia. Ja niitä kun käytte lukemassa, niin sieltä löytyy sitten tarkempaa ohjeistusta siitä, että miten sitä toimintakyvyn arviointia tulisi tehdä nyt tuollaisissa käyttötarkoituksissa, mitä sinne nyt on noita suosituksia tehty. Ja ne sisältää sitten myös, mukana on niitä mittareita, mitä on arvioitu, ja niistä, että miten niitä voisi käyttää ja mitä niissä voisi ottaa huomioon. Eli tällaisia meillä on tällä hetkellä siellä tietokannassa. Voitte käydä tutustumassa. Mutta sitten menen itse tähän otsikon asiaan, eli onko tästä tietokannasta apua? Ja ehkä sitten, että voidaanko niitä mittareita käyttää päätöksenteon tukena. No, sitten pitää vähän lähteä pikkasen kauempaa. En pysty ihan suoraan tuohon näin teille heti heittämään, vaan ensiksi vähän mennään asiaan. Eli mehän tarvitaan sitä, tässäkin kuultiin ja koko ajan kuultu, että tarvittaisiin varmaankin sitten sitä tietoa sinne arvioinnin niin kuin pohjaksi, kun niitä palveluita ja etuuksia ja kaikenlaisia asioita, niin kuin palveluja, kuntoutusta ja muita annetaan henkilöille, niin miten se arviointi sitten tehdään, että kenelle milloinkin ja miten paljon tai mitä. Eli arvioinnin pohjaksi tarvitaan tietoa, mutta sitä tietoa voidaan tietysti kerätä hyvin monella tahansa ja monella tavalla ja mistä tahansa asiasta voidaan kerätä tietoa. Mutta jos sitä aiotaan käyttää päätöksenteon tukena tai tämmöisen niin kuin pohjana, niin kyllä se pitäisi sitten tapahtua sillei systemaattisesti ja luotettavasti. Eli ihan kaikkea tietoa ei voi käyttää siellä päätöksenteon pohjana. Ja kaikista keskeisintä tässä on, että miksi sitä tietoa halutaan kerätä? Mikä on sen tiedon käyttötarkoitus? Eli miksi toimintakykyä arvioidaan? Ja nyt tässä muistakaa, tämä on siis laajasti käsitettynä. En siis mitenkään sitä nyt mieti yhdeltä tietyltä kannalta, vaan puhun tästä näin laajasti ja yleisesti. Eli ensiksi on tietenkin tiedettävä, että miksi halutaan ja mihin halutaan käyttää sitä tietoa. Eli tässä voisi olla niitä joitakin asioita, miksi sitä tietoa, toimintakykyä pitäisi arvioida. Eli selvitetään asiakkaan hoidon, kuntoutuksen, palvelun tai etuuden tarvetta. Asetetaan tavoitteita sille hoidolle tai kuntoutukselle. Arvioidaan tai seurataan sitten toimenpiteiden vaikutusta, eli on seurannasta kyse.
Tai sitten voidaan tietysti käyttää ihan asiakkaan voimavarojen tai vahvuuksien tunnistamiseksi ja niin kuin sen tukemiseksi myös. Tai vaikka sitten kerätään ihan ryhmäalue kansallisella tai ihan kansainvälisellä tasolla tietoa, jota voidaan sitten käyttää niin kuin siellä päättäjillä ja päätöksenteon tukena sitten lisää. Eli hyvin monella tavallahan sitä voidaan, miksi sitä toimintakykyä pitää arvioida, niin siis monenlaisia syitä on sille, eikä tässä ole varmastikaan kattava lista laisinkaan. No, toimintakyvyn arvioinnin perusteista muutama kohta tähän. Ja puhun, tämä on taas yleisellä tasolla, ei tarkoita yhtä tiettyä asiaa, vaan ihan yleisesti. Se kaikki lähtee siitä, että pitää olla selvänä se arvioinnin syy ja tarkoitus. Mä toistan tässä nyt tätä, koska tästä se kaikki lähtee. Koska se ohjaa ihan kaikkea sitä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Et jos ei ole selvillä se lähtökohta, niin mun mielestä on aika turhaa lähteä arvioimaan. Eli pitää tietää, mitä aikoo tehdä ja miksi aikoo sitä tehdä. Sitten se arviointi tulisi tehdä mahdollisimman laaja-alaisesti ja tietysti systemaattisesti. Et jos sitä, niin kun, just että jos sitä, tässä nyt mennään koko ajan kohti sitä, että jos sitä käytetään päätöksenteon tukena tai että sit halutaan niin kun kehittää niitä toimintoja, niin sellainen satunnainen arviointi ei oikeastaan tuota mitään loogista tulosta sieltä, vaan se pitäisi pystyä tekemään systemaattisesti. Joku mun 15 minuuttia meni. Otitko huomioon ton apua? Tässä nyt menee kyllä sitten vähän pitemmälle. Eli siis asiakkaan tilanne arvioidaan laajasti, mutta ei kuitenkaan saisi olla turhia juttuja, järjestelmällisesti ja sitten sitä sovittua arviointitapaa käyttäen. Eli toimitaan sen yhteisen ohjeen mukaan, mikä ehkä siellä työpaikalla on ollut tai mikä on laadittu. Ja sitten pätevät ja luotettavat arviointimenetelmät olisi oltava niin kuin mukana siinä toiminnassa. Et kaikki käyttää niitä ja osaa käyttää niitä samalla tavalla. Ja ne on nyt just niitä psykometrisiä ominaisuuksia, eli pitäisi tietää se luotettavuus ja toistettavuus ja pätevyys niistä mittareista. Ja tuossa mä oon sanonut, että aika tuonne on laittanut, että mittareiden kehittäminen on haastava tieteellinen prosessi, eli niitä itse kehitettyjä mittareita, niin niihin kannattaa suhtautua varoen, koska siinä on aikamoinen tehtävä kaiken kaikkiaan tuossa tieteellisestikin haastava prosessi kehittää mittareita. Näytän tuon esimerkin kohta, mutta asiakkaan näkökulma pitäisi myös huomioida, koska ei ole ollenkaan niin, että se työntekijä tietää aina kaiken, vaan totta kai se on asiakas sinne huomioida. Tuossa on tuo esimerkki, eli haluan tällä vaan tuoda esiin sitä, että jos mä kysyisin teiltä jokaiselta, että mitä te haluaisitte mitata sosiaalisesta toimintakyvystä, eli mikä on sosiaalinen toimintakyky, niin todennäköisesti teistä aika moni vastaisi niin kuin eri asioita. Tuossa on nyt muutamia, mitä sitten väestötutkimuksissa on kysytty. Ja mä tarkoitan sillä sitä, että kun lähdetään mittaria miettimään ja kehittämään, niin pitäisi tietää, että mitä se asia, nyt tässä tapauksessa vaikka sosiaalinen toimintakyky, pitää kaiken kaikkiaan sisällään. Mitä kaikkia siihen kuuluu? Ja sitten mietitään asiantuntijat tai tutkimuksen pohjalta, että mitä siitä sitten kysytään ja millä tavalla siellä mittarissa tai mittarilla. Mutta jos teistä niin kuin jokainen lähteisi kehittämään ja me tässä kehitettäisiin niin kuin jokainen erikseen mittaria, niin me saataisiin aika erilaiset mittarit. Tämä on mun viesti tässä. Ammattilaisten asiantuntimusta, se on niin kuin ihan oleellinen. Sitä ei mikään vie sieltä pois. Pitää osata käyttää niitä mittareita, jos niitä, tai arviointimenetelmiä, jos niitä on käytössä. Ja sitten tietenkin osata tulkita ne tulokset. Ja yhdistää ne sitten siihen kaikkeen muuhun tietoon, mitä on. Ja arviointitulosten pohjalta niin asetetaan tavoitteet ja ne toimenpiteet ja sitten katsotaan sitä se vaikutuksia. Mutta koko ajan se ammattitaito korostuu tässä, sen ammattilaisen ammattitaito. Koska se tekee sitä yhdessä sen asiakkaan ja muiden päättäjien tai noiden henkilöiden kanssa. Eikä se pelkästään, niin kuin se mittarihan ei kerro siis mitään, niin kuin, ei se tee sitä silleen niin kuin, se ei tee ratkaisuja sun asiantuntijan puolesta.
Ja mun vastaus sitten, onko siitä toimijan tietokannasta hyötyä vammaissosiaalityössä? No mä vastaan, että kyllä, mutta siellä on tämä, että kun saadaan arvioitua niitä mittareita vammaissosiaalityön tarpeisiin, plus tunnistettua niitä mittareita, niin mitä ne pitäisi olla ja minne kohdalle, niin sitten vasta, kun saadaan valmisteltua nykyisten mittareiden ehkä soveltuvuusarvioita, voihan olla, että noista jotkut mittarit saattaisi soveltuakin, mutta meidän pitää tietää, että mihin kohdalle niitä haluttaisiin käyttää. Ja myös niitä suosituksia, rakentaa niitä, ehkä niitä menettelytapaohjeita, että miten sitä toimintakykyä pitäisi ottaa huomioon siellä ja arvioida siellä eri kohdilla. Kyllä siellä on sitä tietoa runsaasti tarjolla, kun sitä sinne saadaan sitten niihin vammaissosiaalityön tarpeisiin. Anteeksi, tuolta päin. Ei, kun tuossa vielä. Mittarit päätöksenteon tukena. Kyllä, siihenkin, mutta jos tiedetään, mitä tietoa sieltä halutaan saada ja mihin sitä halutaan käyttää. Ei se mittari sitä niin kuin, ei se kerro teille sitä, vaan sen pitää teidän tietää ja meidän tietää, että miksi me halutaan tätä käyttää. Ja jos osataan valita oikeat mittarit kyseiseen käyttötarkoitukseen ja muistaa se, että mittari on aina apuväline, se on työkalu, se ei tee mitään päätöksiä kenenkään puolesta. Se ammattilainen tekee ne päätökset ja se käyttää hyödyksi sitä mittaria yhdessä kaikkien noiden muiden asioiden kanssa, mitä tuossa mainitsen. Tämä oli mun viesti, kiitoksia. Hyvä loppukiitos. Kiitoksia.